Voima. Hyvä. Mitä sä nyt tarjoat? Hämmentää, kun mä teen jotain ihan outoa taas. Hyvä. Hyvä. Ot. Ot. Nyt pitää vähän helpottaa, kun sä et aina yhtään ymmärrä. Ot. Tämä mun jalkani hitaa palkkaa. Ot. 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 Ota. Kissa pois edestä. Ai, sä treenaat tämmöstä juttua, niinkö? Kolme. Hyvä. Tosi hieno. Ota. Toi kissa on iso häiriö. Tästä se ei istunut koko aikaa kameran edessä. Ota. Se oli vielä vähän liian vaikea, oliko? Oliko vielä vähän liian vaikea? Hei! Ota. Kolme. Ota. Näytäisikö sä? Sivu. Sivu. Hyvä. Tosi hienoa. Pum. Hei, vilppu pois heistä. Pum, sivu. Hyvä. Ota. Hyvä.
dokoilija. Tänne. Ota. Niin, ei saisi pitää namipussia kädessä minkä. Sivu. Ota. Oppisitko sen oravan joku päivä? Oppisitko? Oppu. Oppu. Ma. Toi sun häntä, sun niin ihana.